rannasta. Jos ei jää sitten tällä vastaan, vaan tässä kun mun käsitys on kiva, pyöräys on kiva. Ennen kaikkea suoraan, No sitten ne tarvitsee sillä pyörätä. Jos on pitkä suora, niin on aamu pyörätä kauhean paljon. Sitten sen jälkeen, kun mä olisin paljon, en minä puoleen vaan pyörä.
kiitokset myöskin kajakin kuljettajille, että olette pitäneet tuon uintireitimme turvallisena näille viimeisellekin sankareille. Missä se lappua?
menee liikenteen mukaan, mutta aina kun pyykkii, on vapaa paikka.